tässä tulee käymään tässä videossa, mut jos tässä onnistuu, mut mä yrittäisin tehdä sellaista reaalivideoa. No niin. No, pelataan vaan. Mä en oikein mitään sanottavaa. Tulee. Apun. Voitaisiin ehkä mennä FF:ään. Tuntuu kuulostimme ihan CP-semmoselta. Ei katkee. Ihan varmaan että vitun CP-semmoset. Mä en oikeesti kuulosta tästä. Tää niinku tää mun mikki on niin pafka. Niin. Eiku niin mä unoin eiku olla vaihtelua nyt vasempaa. Tässä pelissä on vaihtanut. Bro. No, niin. Sellainen sitten. FFA-alueella FFA. Mä en ota FFA niinku en yhtään. Mennään matemaan. Me voitais ainakin parkko. Miten IP:llä on noin paljon voittoja niinku? Mä oon kyllä pelannut tätä grindannut aika pitkään, mut silti. Vitsi, mulla on vähän biistissä. Mä en oo kyllä pelannut. Miten Aksis noin vähän voittoja? Mä menen grindannaan mun Axe-vuodesta vähintään 50. Mut Mase-voitot. Toivottavasti jos siellä on Akse. Ei, kakki. Ei, wow. Me voidaan puhua tästä. Mikä Brainrot 006 on? Mä menin vanhassa. Ei sen. Mä en ota krystallinkuin yhtään. Tänä osaan mä ihan vähän tätä. Tää on niin outo tekniikka, tää mun tekniikka. Katso. Kattokaa sen pingilegiä. Nyt. Miksi sulla on aina ne kaket aseet? No ihan sama, toivottavasti mä voin komboa. Mä tiedän moitiksi, mä voin klutsaa vaarallisista vahinkoit ja näitä. Paitsi et mulla on kyllä ruokaa jo. Mä niinku voin muuten kuvata, kun mä oon niinku iskäviikolla. Mut äitiviikolla mä voin kuvata. Koska no,
mulla oikein mitään syytä. Mitä sillä on Timu? Mistä sä on saanut Timua? Mitä? Bro, spämmii mun Aksel. Kato, olipa vaikee, Peui oli vaikee, niin vaikee. Tässä, että mä en editoida. Tätä mua editoida. Mäkä editoida. Ei, mä menin. Kanavalle tutorial. Ja ladata loifailta. Ladata niinku sellaisia juttuja. Ai sana. Iisa baby bank. Epävahma. Mun voittoprosentti on siksihän kaksi, kun mä aloitin tää realmissa pelaamisen niin, että mä en ollut ikin pelannut näppäimistä ja mä jumpscare. Miksi mä teen vielä? Jes, mä haluan ottaa tuota vasta revanssia. Viime peli meni päin pers. Miksi mun peli lagaa niin paljon? Varmaan tää kuvaaminen samalla voi vähän lagaa. Mä aina heitän vahingossa ton mikä toi nyt on toi speedpullon tohon kun mikä tohon tuli äsken? No ihan sama. Miten se osuu? Miten se osuu? Miten se osuu?
Vittu voittaa vittu yhden sarjassa kiroilen. Ei vittu. Ei ole kyllä mikään niin vaikea peli. Venätä, pistä pauselle tän pelin.